Tiimin nimi on BTB Finn. Ja mun nimi on Ville Kivimaa. Ja tähän tiimiin on kuulunut vuosien varrella useita alan harrastajia, jotka on innostunut rallipeleistä. Ja sitten homma lähti siitä liikkeelle, että meidän noin kaikissa niin kuin markkinoilla olevissa peleissä niin radat oli pääasiassa fiktiivisiä. Niin me sitten lähdettiin sitä muuttaa sitä niin kuin valitsevaa tilannetta, että alettiin tekemään aidoista olemassa olevista reiteistä erikoiskokeita. Ja sitten siinä vaiheessa alkoi kerääntyä porukkaa ympärille. Että, ja sitten suomalaisia puita ja muita rakennuksia ja liikennemerkkejä ei ollut saatavilla netistä mistä. Mm. Niin ne on pitänyt kaikki alkaa tekemään niin kuin alusta pitää. Ja kaikki tekstuurit, niin ne on niin kuin, ne vaatii aina valokuvan ja sitä kautta niin kuin valtavasti työtä, että ne niin kuin saadaan tuonne digitaaliseen muotoon näkyväksi. No ja sitten on täällä esittelemässä museolla. Joo, ja sitten kevään aikana noin pelimuseo avasi ovensa ja sitten tiimille tuli noin ajatus, että meidänkin kuuluisi olla mukana pelimuseossa että jollain tapaa. Ja sitten tulin käymään esitteleen aiheen ja noin täällä innostuttiin sitten noin tästä rallipelipäivän ideasta ja sitten noin tulin tänne laitteiden kanssa ja sitten noin täällä on sitten noin mahdollisuus kaikki halukkaiden kokeilla niitä suomalaisia tunnettuja rallierikoiskokeita.